Hyvää iltapäivää. Olisi taas aika Kamun seuraava webinaarin. Kello taitaakin olla tuossa 13, niin aloitellaan. Eli oikein valtavasti tervetuloa. Ihmisiä siellä vielä tulee linjoille. Näyttäisi, että meillä 60 on jo tässä vaiheessa. Ilmoittautujakin taisi olla melkein siellä 300, eli näyttäisi siltä, että aihe kiinnostaa. Ja tänään tosissaan tarkastellaan tekoälyä siltä kantilta, että mitenkäs siellä pääsee näkyviin ja minkälaista merkitystä sillä tekoälyn näkyvyydellä tällä hetkellä niin kuin markkinoinnin ja liiketoiminnan kannalta mahdollisesti olisi. Ja meikäläinen on Joonas Jukkara Kamu Digitaalilta ja mukana täällä myös meidän Hanna Reunanen. Moikka moi kaikille. Ja ihan alkuun ehkä muutamia tämmöisiä yleisiä asioita. Kysymyksiä saa mielellään esittää. Sieltä pitäisi löytyä tässä webinaarialustassa siellä ruudun alalaidasta semmoinen Q&A-osio, josta niitä kätevin on lähettää, jolloin me pysytään hyvin kartalla siitä, että mitä on kysytty ja mihin ollaan vastattu. Sitten sieltä löytyy myös chattia. Chattiin voi kirjoittaa kommentteja. Ne taitaa olla asetuksina toivottavasti jälleen kerran taas niin, että ne tulevat defaulttina ainakin niin näkyviin minulle ja Hannalle, mutta eivät mene kaikille osallistujille, että voi sillä tavoin asetella kysymykset. Ja eipä tässä muuta, tämä tallennetaan ja kaikille teille osallistujille tulee tietysti sitten vielä tämä tallenne myöhemmin sähköpostiin. Yes. Mutta suositteleeko tekoäly teitä vai kilpailijoita? Se on tämän päivän kysymys ja tuntuisi siltä, että aiheena tietysti melko lailla monessa yrityksessä noussut esiin, eli tekoälyn osalta ehkä semmoista kaksi kaistaa. Toinen on se, että okei, miten yrityksessä sitä tekoälyä käytetään oman toiminnan, oman työskentelyn tehostamiseksi ja parantamiseksi. Mutta sitten se toinen näkökulma tietysti on siinä, että hetkoneen asiakkaat entistä enemmän niin käyttävät tekoälytyökaluja, kun tekevät vaikka palvelu- tai tuotevertailuja, niin miten me siellä oikein näytään. Ja tietysti sitten semmoinen niin kuin oikein jokapäiväisesti näkyvä osuus on Googlenkin tarjoama AI Overview, jossa se yhdistää eri lähteistä pyrkien niin kuin vastaamaan nopeasti hakijan kysymyksiin ilman, että se hakija poistuisi sitä Googlen alustalta mihinkään. Niin tänään vähän katsellaan, että millä tavalla tulisi niin kuin markkinoinnissa toimia, jos näillä alustoilla halutaan olla hyvin näkyvissä. Mutta sitä ennen niin tarkastellaan vähän sitä, että mistä nämä eri tekoälytyökalut sitten niin kuin löytää sitä tietoaan, koska se on sitten oleellinen kysymys sen suhteen, että jos me ollaan näkyvissä semmoisissa paikoissa, mitä tekoälyt pääsääntöisesti käyttää lähteenä, tai ymmärretään, että minkälainen on se tekoälytyökalujen toimintatapa etsiessään, löytäessään näitä lähteitä käyttäjien kysymyksiin, niin me pystytään sitä kautta sitten olemaan niin kuin itse läsnä myös tämmöisissä alustoissa ja varmistua siitä, että meidän materiaali halutessa toimii lähteenä. Sitten, jotta pystytään niin kuin miettimään siitä, että kuinka paljon aikaa tämmöiseen tekoälynäkyvyyden parantamiseen tai arviointiin tulisi käyttää, niin on hyvä myös vähän katsoa, että miltä se vaikuttaisi noin niin kuin tutkimustiedon valossa tällä hetkellä, että mitä ne on ne paikat, missä oikeasti ne asiakkaat ja
ihmiset ylipäätään niin hakee tietoa. Et Google on ollut hyvin dominoiva, YouTube jonkun verran TikTok-hakuja, mutta mikä se on nyt sitten, kun tekoäly, rumba ja hypetys on niin kuin päällä, niin miltä se niin kuin näyttää se eri työkalujen käyttö. Ja sitten pureudutaan semmoiseen kysymykseen, että markkinointitiimeille varmasti hyvinkin niin kuin tuttua ollut jo vuosien, ehkä vuosikymmenen ajan tämmöinen niin kuin hakukoneoptimointi, ja siihen on ainakin pyritty siihen Google-näkyvyyteen vaikuttamaan erilaisilla toimilla. Mutta mitä sitten, kun halutaan näkyä näillä AI-alustoilla, niin onko siinä jotain eroa, ja jos on, niin minkälaista eroa? Miten sitä omaa hakukoneoptimointistrategiaa tulisi ehkä muuttaa nyt, kun ajatellaan sitten nykyistä ja tulevaa AI-käyttöä? Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että mitä olisi niin kuin 3 mallia, miten sä voit seurata ja testata sun AI-näkyvyyttä tänään. Ja sitten käydään sen jälkeen läpi noin kysymykset, mitä olette lähettänyt ennakkoon tai mitä tässä webinaarin aikana tulee. Ja sitten lopuksi vielä meillä on taas tuollainen tarjous teille, hyvät webinaarin kuulijat, tuommoisesta maksuttomasta tekoälyauditoinnista, johon sitten halutessanne voitte osallistua ja sitten voidaan sen puitteissa myöhemmin ihan one-on-one käydä tarkemmin läpi just teidän yrityksen tekoälynäkyvyyttä. Mutta lähdetään viemään asioita eteenpäin. Eli ensimmäiseksi tarkastellaan sitä, että mistä se tekoäly nyt, tai eri tekoälytyökalut nyt sitten oikein niin kuin löytävät tietonsa. Ja tässä on Ahrefsin tutkimuksen dataa. Tämä on nyt niin kuin globaalia dataa, eli tässä voidaan tietysti nopeasti huomata, että siellä painottuu aika paljon tietysti englanninkieliset tekoälyyn tehdyt kysymykset, mutta me voidaan tästä saada selville kyllä niin kuin ihan vaikka pelkästään Suomen markkinaankin liittyviä niin hyviä vinkkejä. Mutta mitä me nyt niin kuin tässä ensimmäisessä kuvassa nähdään, niin täällä on X-akselilla näkyy eri sivustoja ja sitten Y-akselilla näkyy, että kuinka monessa prosentissa tuommoisissa eri työkaluissa, ChatGPT:ssä, Perplexityssä ja AI Overviewsissa, niin kuinka monessa prosentissa, kun niitä on ilmaantunut tämän Ahrefsin työkalun radariin, niin kuinka monta prosenttia niistä on kuulunut tälle kyseiselle verkkosivustolle. Ja ykkösenähän täällä on niin kuin Wikipedia, eli ChatGPT:n viittauksista. Tässä sitten puhutaan nimenomaan siitä, että se on viitannut lähdelinkin kanssa sinne Wikipedian alla sisältävään artikkeliin. Eli ei riitä tuossa tutkimuksessa, että siellä on nostettu vaikka mainittu jotain tiettyä brändiä, vaan tosissaan, että täällä on linkki siinä lähdelistassa ollut, mikä on vienyt Wikipediaan. Ja toisena siellä on sitten ollut YouTubea ja sitten ollut Reddittiä ja sitten on ollut monenmoista muuta. Mutta sitten jos me katsotaan niin kuin, että nopeasti, että minkä tyyppisiä sivustoja on ollut. No okei, siellä on ollut Wikipedia ykkösenä, se on aika luonnollinen varmasti lähde, se on havaittu, että se on melko lailla luotettavaa materiaalia, mitä siellä on. Lisäksi siellä on tietysti hirvittävä määrä sivuja, hirvittävä määrä informaatiota, joten siitä ne tekoälytyökalut helposti saa siitä tietoa ja massaa irti. Samoin kuin sitten YouTube, siellä on monen tyyppistä materiaalia. Reddit taas on niin kuin verkon varmaankin suurin keskustelualusta, ja sielläkin monesta asiasta siellä on aika tiukkaa. Moderointi tarkoittaa sitä, että sinne ei niin kuin helposti pääse ikään kuin markkinointispämmi läpi, joten oletettavasti tekoälyt voi käyttää sitäkin hyvin hyödykseen. Täällä on Krista nostanut
käden. Ö, kirjoitatko Krista vaikka chattiin jos on kysymys tai jos on ollut jotain teknistä hankaluutta, niin Hanna voisi katsoa siitä sen. Sitten mitä muuta siellä on, niin on suurimpia uutissivustoja ja sitten on tietysti suuryrityksiä, Amazonin, Microsoftin ynnä muut, Instagramit ja paljon terveyssivustoja. No, tämä tietysti nopeasti meillä kertoo vähän siitä, että minkä tyyppisiä kysymyksiä usein tekoälylle laitetaan, että terveyspainotteisia kysymyksiä varmasti ollut sitten globaalisti aika paljon, kun nuo terveyssivustot nousee sinne. Mutta mitä muuta me voidaan huomata tästä, että nämä on eniten viitatut sivut on semmoisia, millä on paljon sisältöä, mihin viitata, ja toinen, että ne on jo niin kuin hakukoneidenkin aikana Googlen silmissäkin luotettavia. Eli tässä on nyt oikealla tuommoinen taulukko, mihin nuo kyseiset eniten hakukoneissa viitatut, eniten AI-työkaluissa viitatut sivut on listattu, ja sitten on niiden tuommoinen DR, eli Domain Rating-arvo. Tuo Domain Rating-arvo on semmoinen arvo, millä tämä Ahrefs-työkalu esimerkiksi niin pyrkii simuloimaan sitä, että miten vahvasti Google arvottaisi tätä sivua, ja se käytännössä muodostuu siitä, että paljonko sinne sivustolle tulee linkkejä muilta sivuilta, ja nämä muut sivut, jotka sinne linkkaavat, niin kuinka suuri niiden tämä domain rating-arvo on. Eli kun luotettava sivusto linkittää toiseen sivustoon ja niitä tulee paljon, niin silloin tämä sivusto on ollut pääsääntöisesti Googlen silmissä luotettava. Ja tästä ensimmäisestä kalvosta me voitaisiin huomata, että vaikuttaisi siis siltä, että materiaali, mihin tekoälykin viittaa, niin on semmoista, joka olisi materiaalia myös, joka on Googlen silmissä luotettavaa. Eli mitä opimme markkinoijana tästä? No, jos meillä on mahdollisuus saada meidän tuotteita, henkilöstöä tai yritystä Wikipediaan, että siellä on jotain Wikipedian arvoista, semmoista, mikä ei sieltä editoidu heti pois, niin siellä nyt toki kannattaisi sitten olla. Toisekseen se, että on materiaalia YouTubessa, sitäkin käytetään lähteenä. On hyvä muistaa, että senkin kannalta ikään kuin jos mietitään sitä, että halutaanko nyt tuottaa YouTube-kanavalle materiaalia tai videotuotantoa, niin tässä on yksi semmoinen lisäpointti siihen, että ehkä siihen kannattaa laittaa panostusta. Ja sitten Reddit myöskin, jos se on semmoinen paikka sinänsä, mistä löytyisi keskusteluja, mitkä on relevantteja teidän liiketoiminnalle, niin ei siitä ainakaan Reddit-näkyvyydestä sinänsä haittaa ole täällä AI-puolella. Mutta mitä muuta? Se, että jos sun oma sivusto on niin kuin Googlen silmissä luotettavan oloinen, eli tämmöinen domain rating on vaikka siellä korkea, sinun omalle sivustolle tulee paljon luotettavista lähteistä linkkejä, niin silloin voitaisiin tästä myös lähteä päättelemään, että todennäköisesti se sivusto on silloin myös semmoinen, minkä sisällä olevaa sisältöä ja materiaalia, niin tekoälytkin haluaisivat suositella ja jakaa osana vastauksiaan. No, katsotaan tarkemmin vielä sitten sitä yhteyttä hakukoneen näkyvyyden ja sen AI-näkyvyyden välillä. Jälleen kerran Ahrefs, niillä on aika hyvin ovat tehneet semmoisia pikaisia tutkimuksia tuolla aiheen ympäriltä. Tässä on nyt semmoinen tutkimus, missä he on katsonut niitä AI Overview-sitaatteja, eli niitä, mitkä tulee Googlella siihen AI Overviewiin ja mihin se linkkaa, ja sitten katsonut, että kuinka suuri osuus niistä linkatuista lähteistä niin on siellä Googlen etusivulla tai sitten ränkkää siellä jossain muualla 100 joukossa tai on kokonaan 100 ulkopuolelta. Eli tässä nyt tarkoittaa sitä, että jos haluaa olla siinä AI Overviewssä, josta voimme myös ehkä yleistää sitä, että jos haluaa olla myös muiden tekoälytyökalujen niin kuin radarilla, kun he poimivat lähteitä, joiden pohjalta vastata, niin olisi
aika tärkeää, vaikuttaisi siltä, että on aika tärkeää olla myös siellä Googlen etusivulla näkyvillä. Ja tässä vielä semmoinen huomio, että tässä on ihan viime aikoina tapahtunut tämän suhteen muutoksia, mitkä vaikuttaa tähän ehkä edelleen, varsinkin sitten jos puhutaan niin kuin muista kuin Googlen työkaluista. Eli tämä oli muistaakseni julkaistu tämä kyseinen tutkimus tuossa elokuussa, ja taisi olla syyskuun ehkäpä 12. päivä, kun Google muutti teknisesti sitä, että miten sieltä rajapintojen kautta noudetaan noita hakutuloksia niin, että aikaisemmin sieltä pystyi yhdellä rajapintakutsulla noutamaan top 100 tulosta tietylle haulle, niin syyskuusta eteenpäin sieltä on enää pystynyt yhdellä rajapintakutsulla nappaamaan 10 kerralla. Ja tämähän nyt sitten tietysti taas tarkoittaa sitten AI-työkaluille sitä, että jos ne haluaa käyttää Googlen hakua ja pureutua siellä kauemmas kuin sen ensimmäisen sivun, tai pureutua sinne ensimmäisen sivun jälkeiseen maailmaan, niin heillä taas sitten toi rajapintalasku, mitä he maksaa Googlelle, niin kasvaa. Eli todennäköisesti aikaisemmin, kun he on pystynyt napsaseen yhdellä appikutsulla 100 tulosta sieltä itselleen lähteiksi, niin nykyisen pystyvät ainoastaan tekemään 10. Jos ne haluaa sen 100 tehdä, niin se maksaa 100-kertaisen määrän appikutsuja, joten todennäköistä on, että silloin kun muutkin AI-työkalut haluaa käyttää sitä Googlen hakutuloksia löytääkseen hyviä lähteitä, niin entistä enemmän ne pyrkii siihen, että ne löytäisi sieltä järkevät lähteet sen ensimmäisen 10 sijoituksen sisältä. Joo, eli toi vaikutti siltä, että se, että mistä ne tekoäly kaivaa sitä informaatiota, tietoaan, jota käyttää lähteissä, niin on isoista sivustoista, jotka ovat olleet auktoritäärisiä, plus sitten tietysti, jos niistä ei sitä informaatiota löydy, niin toki sitten vaikka esimerkiksi sinun omalta verkkosivulta tai jostain muista pienemmistä sivustoista. Silloinkin vaikuttaisi, että se asiat, mitä on ikään kuin aikaisemmin tehty Google näkyvyyden parantamiseksi, niin on hyvinkin paljon niin kuin samanlaisia asioita, mitkä parantaa sitä tekoälynäkyvyyttä. Mutta sitten katsotaan seuraavaksi sitä, että okei, mistä ne ihmiset nykyisin sitten hakee tietoa. Eli tosissaan tuntuu siltä, että paljon on herätty yritysten niin kuin hallituksissa ja johdossa siihen, että miten tätä tekoälyä käytetään ja miten me oikein tekoälyssä näytään, mutta sitten tietysti se kysymys on siitä, että mikä on niin kuin tämän hetken todellinen tilanne siitä, että mitä ihmiset nyt käyttää verkossa työkaluna hakijakseen, koska siitähän me sitten niin kuin voidaan lähteä vähän päättelemään sitä, että minkälaisiin asioihin meidän nyt niin kuin ylipäätään markkinoissa kannattaa panostuksia laittaa. Mutta laitetaan sitä ennen kuin katsotaan tarkemmin, niin meidän päivän eka polli pyörimään. Eli kysästään nyt teiltä, että milläs tavalla te oikeastaan millä tavalla te itse haette tietoa. Eli nyt pitäisi ilmestyä sinne teille kysymys siitä, että miten käytät itse tekoälyä tiedonhankintaan ja jäsentämiseen. Käytätkö säännöllisesti? Käytätkö toisinaan? Etkö käytä ollenkaan vai onko sellainen tilanne, että haluaisit käyttää, mutta et oikein osaa? Annetaan vielä pieni hetki tuossa vastata ja katsotaan sitten kysymyksiä, vastauksia siihen.
Noin. Ja siitä polli kiinni ja nyt näkyykö siellä ihmisillä tulokset? Näyttäisi siltä, että meidän arvon osallistujista niin hyvin aktiivisesti käytetään tekoälyä tiedon hankintaan. 70% sanoo, että käyttää säännöllisesti, 27% sanoo, että käyttää toisinaan, 1% siellä sanoi, että haluaisi käyttää, mutta ei osaa, ja sitten 2% sanoi, että ei käytä. Eli tässä meidän tekoäly kiinnostuneessa yleisössä niin vaikuttaisi olevan semmoinen tilanne, että hyvinkin paljon sitä tekoälyä käytetään vastausten löytämiseen. Mutta miltä näyttää globaali tilanne? Tässä on yhden tutkimuksen tilastoa siitä, että miten on kehittynyt hakumäärät Googlessa ja sitten hakumäärät AI-chateissa noin vuodesta toiseen. Ja kuten huomataan siitä, ensimmäinen tietysti tuommoinen asia, mikä huomataan, on, että hakumäärät kokonaisuudessaan on kasvanut ja nuo ennusteet tuonne tulevaisuuteen näyttäisi siltä, että hakumäärät kasvaa. Eli yhteenlaskettuna, jos otetaan niin kuin karrikoidun sekä Google-hakukone että sitten AI-työkalut, niin entistä enemmän ihmiset käyttävät näitä työkaluja tai ylipäätään digitaalisia ympäristöjä löytääkseen vastauksia kysymyksiinsä. Mutta sitten, mikä tietyllä tavalla on huomattavaa, kun lähtee miettimään sitä, että minkälaisella kiireellisyydellä tulee esimerkiksi yrityksen hallitukselta tai johdolta kyselyitä riittyen AI-näkyvyyteen, niin kuitenkin tämä AI-chateissa tehtyjen hakujen määrä niin on kasvava kyllä, mutta vaikuttaisi siltä, että edes noin niin kuin ennusteissa, niin se ei ole tuolla 3-4 vuoden päästäkään niin edes puolta siitä, että mikä tehdään tällä hetkellä Googlessa. Okei, se on yksi osa totuutta. Katsotaan sitten vielä eteenpäin, että mistä niin kuin nykyisellään vuonna 2025 niin verkkosivuliikenne tulee. Tässä on taas Ahrefsin hyvää tutkimusdataa, 82 000 sivustoa ollut käyttänyt heidän Ahrefs web-analytiikkaa ja sieltä koostettuna, että mistä se liikenne oikeasti sinne sivustoille tulee. Niin ensimmäisenä siellä on Google. Kaikesta sivustoliikenneestä näille sivuille niin semmoinen melkein 40% niin tulee Googlen hakujen kautta. Sitten direct eli suoraan semmoisista lähteistä, mitä ei tunnisteta tai että ihmiset kirjoittelee ihan suoraan sen osoiteriville kyseisen sivuston osoitteen, niin siitä tulee sitten semmoinen 35%. Sitten sen jälkeen isot someplatformit, Facebook tuottaa sieltä semmoisen 7%, maailman kakkoshakukone Bingi siellä semmoisen 1,5%, sitten tulee Instagramia, Yahoota, Yandexia, YouTubea ynnä muuta. Ja sitten täällä listalla ensimmäinen tekoälytyökalu on ChatGPT, ja sieltä on tullut semmoinen 0,165% kaikesta liikenteestä. Copilotista, Perplexitista ja Geministä sitten vielä vähemmän. Eli se semmoinen niin kuin tämän hetken tilanne on se, että vaikka sä miten sinänsä näkyisit siellä tekoälypuolella, niin sillä ei nyt niin kuin justiinsa marraskuussa, joulukuussa, eikä todennäköisesti ehkä vielä kesäkuussa 2026kaan, niin sieltä ei tule niin kuin merkittävää määrää liikennettä sun sivustolle, jos vertaa niin kuin muita lähteitä, joista sitä liikennettä voidaan hankkia. No, mutta tämä oli globaalia dataa.
katsotaan sitten vähän, että miltä se näyttää enempi niin kuin Suomi-painotteisesti. Eli me tuossa kaiveltiin sitten tietoja meidän Google Analyticsista, ei siis meidän sivuston, vaan kaikkien semmoisten sivustojen tiedoista, joihin meillä on pääsy. Siellä on mukana monen tyyppistä toimialaa, siellä on mukana meidän niin kuin, omia erityyppisiä sivustoja, mutta niissä niin kuin verrattuna tuohon aikaisempaan dataan, niin ehkä semmoinen pääasialliset erottuvuudet on, että suurempi osa näistä sivuista niin tähtää Suomen markkinoilla saatuun trafiikkiin. Ja sitten tietysti se, että me olemme olleet häsäämässä jollain osin ainakin kaikkien näiden tähän, tähän datasettiin koottujen sivustojen kanssa. Mutta katsotaan, miltä se sitten vaikuttaa. No, kuinka paljon sieltä tässä meidän datasetissä niin tulee keskimäärin orgaanista liikennettä? 33%, eli vähän vähemmän kuin tuossa Ahrefsin tutkimuksessa. Tosin tässä on mitattu vain Googlen orgaaninen liikenne, ja mä en ole ihan varma, että oliko tuossa Ahrefsin tutkimuksessa eroteltu Googlen mainosliikennettä, että onko se ollut vain kaikki referaali, mikä tulee Googlelta. Mutta tässä on mukana ainoastaan tässä meikäläisen numerossa niin orgaanisen ei maksetun Google-trafiikin kautta tullut kävijä. Eli keskimäärin siellä nyt ainakin semmoinen niin kuin, 1/3 tupsahtaisi sieltä Googlen hakujen kautta sivustoliikenteessä. No, miten sitten tämä tällä hetkellä ehkäpä eniten käytetty tekoälytyökalu, no Copilot, jos lasketaan siitä pois, niin ChatGPT:stä sitten taas niin kuin keskimäärin 0,24% tästä liikenteestä, mikä näille sivustoille on tullut, niin on tullut taas ChatGPT:n kautta. Tässä muuten toi data on kerätty nyt tämän vuoden aikana, eli 1. tammikuuta olikohan se nyt sitten, taisi olla silleen, että mä pistin cutoffin tuohon lokakuun loppuun viimeiseen päivään. Eli kuten huomataan, niin huomattavasti merkittävämpi määrä edelleen tulee tuolta Googlen orgaanisten hakujen kautta. No, katsotaan vähän, että minkälaista se vaihteluväli siellä sitten on ollut. Eli meidän setissä niin sivustolla, jolla suurin osa trafiikista tuli Googlen orgaanisesta liikenteestä, niin siellä oli 86%, ja sitten sivusto, jolla oli niin kuin pienin osuus Googlen orgaanista trafiikkia, niin se oli 7,7%. ChatGPT:n osalta se sivusto, joka sai eniten ChatGPT-trafiikkia noin niin kuin suhteessa muihin lähteisiin, niin se oli 1,67%, ja sitten oli myös muistaakseni ehkä 2 sivustoa, joille ei ole ChatGPT-trafiikkia tullut laisinkaan tämän vuoden aikana. Tästähän me nyt niin kuin nähdään, että jos tällä hetkellä tai vaikka seuraavan niin kuin 3 kuukauden, 4 kuukauden, jos me puhutaan seuraavista tulevista kvartaaleista oikein niin kuin kvartaalitalouden puolella, ja mietitään sitä, että mistä me nyt haluttaisiin, mistä me voitaisiin saada lisää liikennettä sivustolle, mahdollisesti maksavia asiakkaita, niin se tekoälyplatformit itsessään niin todennäköisesti ei ole se ratkaisu, josta nyt niin kuin lyhyen aikavälin aikana niin se trafiikki käydään hakemassa. Mutta sitten, kaikki trafiikkihan ei ole tietenkään samanlaista, eli onko se liikenne laadukasta? No, liikennehän on laadukasta silloin, kun se tekee verkkosivustolla semmoisia asioita, mitä me sen halutaan tekevän. Eli esimerkiksi ottaa yhteyttä, ja sitten jos ne yhteydenotot on vielä semmoisia, mistä muodostuu jonkinnäköisiä liiketoimintamahdollisuuksia tai jopa liikevaihtoa, niin ne on hyviä. Ja sitten tietysti verkkokauppapuolella se, että tulee niitä ostoja.
Ja tuossa mä nyt sitten filtteröin, jotta olisi niin kuin mahdollisimman vertailukelpoista dataa, niin siitä kaikki semmoiset sivustot, jotka tekee verkkokauppatoimintaa, ja katsotaan, että miten se ChatGPT:stä tullut trafiikki, saako sillä myyntiä. Ja meidän datamme mukaan niin ChatGPT itse asiassa on ehkä noin niin kuin email-liikenteen jälkeen niin parasta laatua verkkokaupalle. Eli ChatGPT-kävijä toi sitten 31,54% enemmän myyntiä kuin semmoinen Googlen orgaanisesta tullut kävijä. Ja se on hyvä ottaa tässä huomioon, että myös niin kuin Googlen orgaanisen liikenteen kautta tulleet kävijät verkkokauppoihin on yleensä hyvinkin niin kuin laadukkaita, eli siis konversioprosentit sille liikenteelle on pääsääntöisesti hyvää, mutta ChatGPT:llä on vielä vähän reilu kolmannes parempaa. Eli siis, mitä me voisimme tästä nyt sitten lähteä päättelemään on se, että ChatGPT ja muut tekoälyhaut todennäköisesti tulevaisuudessa kasvaa. Niiden tuoma liikenne sitten, kun sieltä tekoälystä se, että joku klikkailee sitä kyseistä linkkiä ja se tulee sulle sivustolle verkkokauppaan, niin se on aika lailla kvalifikoitu ostaja siinä vaiheessa. Eli se keskustelut tekoälyn kanssa on niin kuin poistaneet siitä hyvin paljon erinäköisiä ostonesteitä. Mutta tämä ei ole mikään siihen liikenteeseen nojaaminen ei ole mikään quick fixi nyt seuraavan ehkä vuodenkaan aikana, jos halutaan niin kuin parantaa yrityksen numeroita. Mutta se, mikä mielenkiintoinen aspekti tässä tulee, on se, että meillähän sitten näyttäisi siltä, että tämä tekoäly näkyvyyden parantaminen ja hakukone näkyvyyden, joka taas tuo hyvinkin paljon keskimäärin niin kuin trafiikkia sisään silloin, kun sitä hakukoneen näkyvyyttä on, niin näiden parantaminen kulkee monesti käsi kädessä. Mutta toki siinäkin sitten pieniä eroja on. Eli jos katsotaan tuosta, että mitkä asiat vaikuttaisivat Ahrefs-tutkimuksen mukaan siihen AI-näkyvyyteen, niin tämä nyt on yksinkertainen korrelaatiotutkimus, eli tässä nyt on verrattu sitä, että AI-näkyvyydessä, onko siellä paljon niitä AI-työkaluissa Ahrefsin huomaamia viitteitä sivustolle, ja sitten sitä, että onko sillä sivustolla esimerkiksi paljon noita mainintoja. Ja näitä on verrattu ainoastaan sillä tavalla, ei ole mikään sen merkittävämpi malli ollut käsittääkseni tässä kyseisessä tutkimuksessa, vaan on vertailtu ihan vaan niin kuin korrelaatiota näiden välillä. Mutta näyttäisi siltä, että silloin kun sulla on mainintoja sun brändissä verkossa paljon, niin sitä enemmän sä näyt siellä AI-puolella. Jos sulla on brändillä ankkurilinkkejä paljon, niin sitä paremmin sä näyt siellä AI-puolella. Tarkoittaa siis sitä, että jollain toisella sivustolla on linkki, joka linkittää sun sivustoon ja siinä linkissä on tekstinä ollut sun brändi. Ja sitten jos sulla on ollut brändinäkyvyyttä, tai siis niin kuin brändillä hakumääriä, eli sun brändi on sinänsä tunnettu, niin nekin sitten on brändejä, joihin AI myös viittaa. DR, mitä tuolla mainittiin, eli toi Ahrefsin työkalun auktoriteettia mittaava lukema, sekin siihen vaikuttaa. Paljonko on linkkejä kaiken kaikkiaan tai domaineita linkittää sun sivulle, paljonko on trafiikkia, paljonko on backlinkkiä. Nämähän on nyt tietysti monet semmoisia toisiinsa riippuvia suureita myöskin. Mutta se, mikä tuolla näkyisi, että mikä nyt ainakin auttaa, on se, että sun
brändistä puhutaan myös muilla sivuilla kuin sun omalla sivulla. Ja laitetaan tuolta seuraavaa pollia kehiin vielä tuossa ennen kuin mennään näihin eroihin. Eli no, minkä takia se ei annakaan. No niin, siellä oli edellinen vielä näkyvillä. Eli laitetaan tuolta seuraava kyssäri. Kysytään vähän siitä, että miten toi hakukoneen näkyvyys sinänsä, että onko se ollut semmoista asiaa, mihin teillä on niin kuin panostettu? Kun vaikuttaisi siltä, että nämä kaksi asiaa on semmoista, mitkä kulkee aika lailla käsi kädessä. Noin, mä pysäytän sen vaikka siinä ja otetaan taas näkyviin. Eli näyttäisi myös siltä, että meidän valveutunut osallistujajoukkomme on tähänkin panostanut, eli kysyttiin, että seuraatteko, pyrittekö parantamaan yrityksen ja hakukoneen näkyvyyttä, niin suurin osa vastaajista sanoo, että se hakukoneen näkyvyys on strategisesti tärkeää ja sitä seurataan. Sitten seuraavaksi suurin joukko, 22% on, että haluttaisiin seurata ja parantaa, mutta ei ole ehkä ihan riittävästi osaamista. Ja sitten 7% on semmoinen, että ei seurata sitä heillä. Niin nyt tämä on hyvä aihe tuossa meillä, koska te ilmeisesti jo suurin osa teistä tekee ja seuraa ja pyrkii parantamaan hakukoneen optimointia, niin katsotaan seuraavaksi sitten, että minkälaisia asioita ne on, mitä ehkä pitää tehdä sitten nykyisellään pikkusen eri tavalla, vaikka ne perusasiat onkin edelleen AI-maailmassakin hyvin samanlaisia. Eli mitä on niin kuin huomattu tuossa, että AI silloin, kun se ei ole ikään kuin ollut sen koulutusmateriaalissa, tai sitten jos käytetään varsinkin noita maksullisia malleja, niin he pyrkivät hakemaan sen tuoreimman tiedon, niin silloin he käyttää hakukoneiden, Googlen, nykyisellään myös ChatGPT vahvasti Googlen indeksiä. Ja kuten tuossa puhuttiin, niin siellä joutuu kuitenkin sitten AI-työkalujen taustalla olevat insinööritiimit niin vastaamaan myös sieltä, että paljonko siihen menee resursseja siihen AI:n tuottamaan vastaukseen. Ja top 10 hakutulokset saa sillä yhdellä API-kutsulla, jos haluaa sieltä enemmän, niin sitten pitää työkalujen maksaa Googlelle enemmän, jolloin se sieltä Googlen etusivulta löytyvät tiedot, niin niiden käyttäminen on vain taloudellista sille AIlle. Joten todennäköisesti, kun sun tulokset on siellä Googlen top 10, niin todennäköisesti ne päätyy silloin sinne AI-työkalujen käyttämiseksi käyttämiin lähteisiin. Mutta sitten ehkä semmoinen pieni vivahdeero tietyllä tavalla on siitä, että kun tekee erinäköisiä AI-hakuja, niin sieltä voi aika nopeasti lähteitä kaivamalla huomata, että kyllähän se niin kuin pyrkii varmistamaan sen vastauksensa oikeellisuutta. Ja miten se pyrkii sitä tekemään on, että tämä niin kuin samanlainen vastaus toistuisi sitten monen lähteen kautta. Ja sitten jos ne on esimerkiksi tämmöisiä niin kuin kysymyksiä just niin kuin tuotteisiin, tuotteiden hinnoitteluun tai palveluiden laatuun liittyviä kyssäreitä, niin silloin se on hirveän hyvä, että vaikka ehkä aikaisemmin olisi pystynyt, sanotaan nyt, saamaan sen tyypin sisään sillä, että on kirjoittanut omalle sivulleen jonkunlaisen vertailun, jossa sitten ehkäpä hieman harhaisesti nostaa vaikka sitä omaa tuotettaan esille, mutta on saanut sen ränkkäämään etusivulle, niin se ei sitten enää välttämättä
AI-puolella riitäkään, vaan tulisi olla myös näitä positiiviset arvostelut tai saman tyyliset informaatiot löytyvissä myös jonkun toisen lähteen kautta. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että ehkäpä painottuu entistä enemmän se, että ei pelkästään, että mitä mä kirjoitan omalla sivulla, minkälaisessa mallissa mun oma sivusto on, vaan että miten mä myös näyn verkossa sitten siellä oman sivuston ulkopuolella. Tämä on siis ollut ihan niin kuin yksi näistä hakukoneoptimoinnin perusjaloistakin tietysti, että okei, mulla on se, että oma sisältö, oma sivuston tekninen valmius ja sitten se, että hei, miten minkälaiset lähteet mun sivustoon linkittää, niin onhan se siellä aina ollut, mutta mun henkilökohtainen fiilis on, että se on niin kuin se asia, mitä niin kuin kaikkein vähiten on oikeastaan suomalaisissa markkinointitiimeissä niin hakukoneoptimoinnin puolelta tehty. Mutta se sivuston ulkopuolella tapahtuva optimointi, linkkien rakennus, miksi sitä nyt halutaan sanoa digitaalinen PR, niin mä näkisin, että se on semmoinen asia, mihin ehkä kannattaa sitä omaa hakukoneoptimointistrategiaa nyt sitten niinku suunnata enempi. Ja sitten tämä, mikä itse asiassa nousee usein esille, on nämä informatiiviset haut. Että mitä tapahtuu, ja tuolla toi Googlen AI Overview on itsessään sitä muuttanut, että vaikka hakukäyttäytyminen ei ehkä muuten ole niin vahvasti vaikka siellä ChatGPT-chatissa, mutta se Googlen AI Overview, niin se ottaa paljon noista miten teen, milloin jotain tapahtuu, mitä eroa on asian X ja Y välillä tyyppisistä kysymyksistä, ja ne ei enää johda verkkosivuliikenteeseen. Ja tämä on usein semmoinen, mikä siellä ilmaantuu sitten jossain kohtaa markkinointipalavereja, että joku on havahtunut siihen faktaan, että hei, meidän niin kuin, Googlesta tuleva liikenne on lähtenyt tippumaan, ja sitten kun sitä lähtee katsomaan sitä dataa, niin voidaan olla, että siellä se saattaa olla niin kuin näytöt jopa kasvaneet tai pysyneet ainakin edelleen samoina, että kuinka monessa Google-haussa siellä näytään, mutta niistä ei tule niitä klikkejä, koska meidän sivuston sisältö on vastannut silloin johonkin informatiiviseen hakuun. Ja aikaisemmin ollaan hyvinkin kivasti sitten saatu näitä informatiivisia kyselijöitä meidän sivulle, ja sitten on ehkä saatu ne tekemään jotain asioita, saatu ehkä ne lataamaan joku white paper ja saatu niiden kontakti sitä kautta. Ja siihen ei nykyisellään sitten enää niin helposti päästä. Mutta välillä sitten on ollut, että me ollaan paljon tätä trafiikkia saatu, mutta siellä ei välttämättä ole ollut ihan oikeasti nyt, kun lähdetään sitä kriittisesti katseleen, niin näillä kyselijöillä ja tiedon etsijöillä niin ei välttämättä itse asiassa ole ollutkaan suurta taloudellista merkitystä. Niin jos sun sisältö, strategia, sun sivusto ja sen niin kuin hakukoneoptimointi on pohjautunut tämmöisiin informatiivisiin hakuihin, niin nyt kannattaa kriittisesti arvioida, että mikä on niin kuin tämä arvo siitä, mikä on tullut. Että ne tippuu, okei, mutta onko ne semmoisia, mitkä on oikeasti tuottanut meille jotain liiketoimintaa? Jos on, että ei, tuntuu siltä, että meillä on vaikka useamman vuoden säteellä katsonut, että informatiivisten hakujen ja niiden kautta tulleiden sivustokävijöiden määrä on kasvanut, mutta sitten näyttää siltä, että myynti- ja liidimäärät ei ole ollenkaan niin kuin suhteessa siellä kasvavaan selittävät tekijät, on jotkut muut kampanjat tai jotkut tietyt hakutermit, niin sittenhän se strateginen vaihtoehto tai taktinen vaihtoehto siinä on, että ei enää niin hirvittävästi välitetäkään niistä informatiivisista hauista. Ja sitten taas, jos sä olet paikallisesti toimiva yritys, eli semmoinen, joka yleensä pyrkii tupsahtamaan siihen Googlen karttalistaukseen, ravintola, kahvila, parturi, kampaamo ynnä muuta, niin Googlen maailmassa on ollut hyvä kerätä niitä Googlen omia arvosteluja sinne. Se on auttanut varmistua siitä, että se sun My Business Listing on kunnossa. Mutta sitten jos katsotaan, että millä tavalla tekoälytyökalut vastaa vaikka siihen, kun mä etsin nyt sitten Tampereen parasta grillikioskia, niin mä voin huomaa siitä, että se koostaa mulle jonkunlaisen esimerkiksi tähtiarvostelun siihen, se listaa mulle sinne
top 3 tai top 5, ja sitten tietysti voin pyydää lisää. Mutta mistä se niin kuin kaivaa ne arvostelut, niin on useista eri lähteistä. Siellä on TripAdvisoria, siellä on Restaurant Guidea, siellä on Yelppiä, niin se tarkoittaisi siis sitä, että paikallisyrityksenkin pitäisi satsata siihen. Edelleen sama asia, mitä nyt on sinänsä toitotettu, että mikä nyt tämmöisen niin kuin paikalliseen hakukoordinointiin auttaa, mutta entistä niin kuin tärkeämpänä se, että sulla on se sun yritys näkyvillä useassa eri sivustossa, useissa eri lähteissä. Sinne saa antaa arvosteluita useasta eri palvelusta. Ja sitten kun ihmetellään sen tekoälyn kanssa, että mikä nyt näistä on lähellä ja mulle sopiva reitti, niin erityisen tärkeää on se, että pistetään ne osoitetiedot oikein ja mielellään kirjataan hyvinkin samalla tavalla kaikkiin näihin listauksiin, sosiaalisen median tileille Facebookiin ja sinne Google My Businessiin. Mutta jälleen kerran semmoinen vähän trendinomainen tässä on, että asioita, mitkä tapahtuu siellä sun verkkosivuston ulkopuolella tai sun My Business listingin ulkopuolella. Et pitää keskittyä siihen ää, näkyvyyteen myös muualla kuin siinä omalla sivulla. Summa summarum, tarvitseeko siis muuttaa hakukoneoptimointistrategiaa? Jos se on nojannut niihin informatiivisiin hakuihin, niin todennäköisesti sun liikenne on vähentynyt jo ja vähenee entisestään. Arvioi, että onko sillä taloudellista merkitystä, että sä näyt näillä informatiivisilla hauilla. Muuta tarvittaessa fokusta ostotermeihin, eli se sun hakukoneen strategia esimerkiksi siihen, että et pyri kertomaan vaikka, että millä tavalla perinnönjako tehdään, jos olet asianajotoimisto, vaan keskityt asioihin, joilla sitten näyt siellä vaikka sillä termillä perinnönjako, joka johtaa sitten useimmiten niin kuin palvelun hakemisiin. Se on omalta osaltaan tietyllä tavalla kovempi jumppa, kun etsii niitä semmoisia niin kuin pitkän hannan kysymyksiä, mutta siihen sitten tulisi fokusoitua. Sitten tämmöisten niin kuin linkittömienkin brändimainintojen arvo kasvaa. Tarkoitan siis tällä sitä, että aikaisemmin niin kuin hakukoneoptimoinnissa niin on hyvin vahvasti keskitytty siihen, että jos meidän yritys nyt näkyy jossain, niin varmistutaan, että sieltä tulee sitten linkki meidän sivulle, kotisivulle tai sopivasti valittuun sisäsisältöön. Mutta niin kuin tekoälyjen maailmassa, kun se ei pelkästään katsele sieltä sitä, että kuinka moni ja minkälainen domaini linkkaa, vaan että mistä vaan löytyy siitä sisältövektoreista löytyy niitä brändimainintoja, niin se tarkoittaa, että tämmöiset linkittömät brändimaininnat on entistä niin kuin hyödyllisempiä. Mutta jotta me saadaan niin kuin maksimihyöty tässä, niin aina silloin semmoinen perustaktiikka ja peukalosääntö, että aina kun jossain sut mainitaan, niin kysy silti sitä linkkiä. Pyri siihen, että sieltä myös saisit sen linkin omalle sivustollesi. Koska se auttaa sitten näissä normaalihauissa, joita edelleen niin kuin suurin osa tekee, Googlen hakuja ja mistä niin kuin edelleen suurin osa trafiikista tulee, mutta sitten myös se linkit auttaa niitä sun sivuston sisältöjä nousemaan useampiin tuloksiin sinne top 10, jotka sitten taas on AIlle myös taloudellisesti kannattavia käyttää niitä lähteinä, jolloin se nostaa sitä AI-näkyvyyttä. Ja paikalliset toimivat yritys ennen kaikkea, niin nyt teet muidenkin profiilien kuin sen Google My Business-profiilin päivittämisen, TripAdvisorit ynnä muut Yelpit kondikseen, kerätään arvosteluja monessa paikassa. Sivuston ulkopuolinen näkyvyyden vaikutus siis kaiken kaikkiaan niin kuin kasvaa tässä hakukoneoptimointi kautta AI-optimointi ilmaisen näkyvyyden maailmassa. Panosta siihen PR ja linkkien rakennukseen. Siinä olisi semmoinen niin kuin shifti. No, sitten, kuinka sitä voidaan seurata ja sitten testata sitä nykyistä AI-näkyvyyttä. Itse mä näkisin tai käytän pääasiallisesti nykyisin niin kuin 3 tapaa. Ensimmäinen on ihan manuaalinen testaaminen. Mä muodostan jotain testikysymyksiä esimerkiksi, jos mä haluaisin tietää sieltä, että miten nyt vaikka hiihtomatkojen
näkyvyys eri AI-työkaluilla olisi, niin mä muodostaisin sinne kyssäreitä. Ensin vaikka ihan Excel-sheettiin listaisin niitä, että suosittele parasta hiihtolomamatkaa ää, 2025. Sitten mä sinne yleensä lisäisin myös niin kuin hiihtolomamatkoja eri budjeteille. Ää, Saattaisipa olla, että kyselen sitten niin kuin vastaavia tai lisäkysymyksiä AIlta, jotka mä laitan sinne mun Exceliin. Ja sen jälkeen ottaisin toisen AIn mielellään semmoisen, että se on vähintään siinä inkognito-tilassa tai sitten niin mieluusti, että en olisi kirjautunut sillä omalla normaalilla tililläni sinne testaamaan, jotta se ei assosioisi niin, että tietää, että minun bisneksiä on tietyt bisnekset ja pyrkisi minua hyvillä vastauksilla niin pitämään tyytyväisenä. Niin anonyymisti AIlta sitten laittaa niitä testikysymyksiä sinne, kirjaisin ylös, että kuinka usein se on minua siellä suositellut, kuinka monesti se on minua sinne siellä viitannut ja myös yleensä se, että miten ne ää, kilpailijat, jotka siellä on näkynyt, niin ovat olleet, koska sitten voin analysoida ja tutkia, että miltä ne kilpailijoiden näkyvyys sitten verkossa heidän omalla sivustollaan plus muilla sivustoilla vaikuttaa ja sitten lähteä tekemään sen pohjalta toimenpiteitä, jotta itse saisin samanlaista näkyvyyttä. No sitten niin kuin nopeista testeistä HubSpot AEO Grader on ihan kiva. Se antaa tekoälynäkyvyydestä arviointeja ChatGPT:ssä, Perplexityssä ja Geminissä. Se on ilmainen työkalu siinä. Mutta sitten se myös antaa pisteyttää sävyä, eli sitä, että minkälainen on se sentimentti niissä vastauksissa ollut, onko se ollut negatiivista vai positiivista. Ja sitten kolmantena toi Ahrefs, maksullinen työkalu. Se, mitä se niin kuin mittaa, niin on sitten ei niitä brändimainintoja, eli ei kuinka monta kertaa erityyppisissä kysymyksissä on vaikka Kamu Digital esiintynyt, vaan sitä, että kuinka monesti siellä sen databaseissa niin kamu.digital osoitteena sitten on näkynyt lähteessä. Mutta se on siitä hyvä malli, että se on vähän niin kuin sama kuin tämmöisten normaalien hakukoneoptimoinnissa aikaisemmin ihmeteltyjen backlinkkien, sivustolle johtavien linkkien seuraamiseen, ja se on niin kuin ajatuksellisesti vastaa sitä vahvasti samaa. Mutta jes, hyvä. Ollaan ehkä melkein aikataulussa. Paljon on tullut materiaalia lyhyen aikaan, ja nyt varmaan päästään sinne kysymyksiin, joita ehkäpä onkin useampia. Jes, vielä saa lähettää lisää kysymyksiä. Siellä on nyt tullut yksi tuonne chattiin. Joo. Eli tuli vähän tuolle aikaisemmin, mutta kysymys oli, että ymmärsinkö oikein, että e-mail on edelleen tehokkain tapa saada aikaan oikeanlaista toimintaa verkkokaupassa, vai jäikö jokin lause nyt täällä Joo. kuulematta? All right, yes. Eli se oli siihen, kun mä kommentoin niitä, mikä niin kuin meidän datassa niin noista lähteistä konvertoi, eli todennäköisimmin johtaa verkkokaupoissa sitten myyntiin, niin kyllä e-maili sitä tekee, mutta tässä on tietysti hyvä sit ymmärtää se konteksti, eli ja sitten tässä niin kuin puhuttiin, että e-maili tässä tapauksessa on siis semmoisia, jotka ovat siellä verkkokaupan asiakaslistalla halunneet sinne mukaan, ja näissä tietenkin email-kampanjoita osa on muun muassa sitten tämmöisiä abandoned card, eli automaatioita siitä, että sä oot jättänyt ostoskoriin jotain ja siitä tulee muistutuksia, jotka sinne attribuoituu. Mutta onhan e-maili tehokas tapa saada ihmisiä ostamaan tai tekemään monia asioita, varsinkin silloin, kun ne on niin kuin semmoisia, jotka on halunnut siellä suunnistella olla. Mutta sä toki tarvitset niin kuin jotain muuta kanavaa siihen, että sä saat niitä uusia ihmisiä, jotka sitten voi päätyä sinne sähköpostilistalle jossain vaiheessa. Jes, hyvä. Otetaanko sitten vielä toinen tuolta chatista, mikä tuli just äsken? Se oli, että olisiko sinulla esimerkkejä muita profiileja, luetaanpa uudestaan. Olisiko sinulla esimerkkejä muita profiileja voi verkkoon luoda Google Business-tilin lisäksi, joista voi olla AI-näkyvyydelle hyötyä?
Joo, Onko muita? Joo. joo. No se riippuu tietysti sitten vähän siitä omasta liiketoiminnasta, mutta niin kuin kaikki tämmöiset perus niin kuin listaukset, jelpit ynnä muut, niin semmoiset, mihin niin kuin esiintyy se, että sulla on yritys ja sulla on sen osoitetiedot olemassa näkyvillä. Et, ö, siitä ei niin kuin hirvittävästi ole haittaa, että niitä listailee kaikkialle, mihin saa, koska sitten niin kuin esimerkiksi se AI niin pystyy sieltä törmäämään siihen ja toteaa, että osoite on nyt sama tuolla ja tuolla ja tuolla, okei, tämä nyt on varmaankin Tampereen vaikka Ratinan alueella sijaitseva kahvila, niin helpompi, jos joku kyselee tismalleen siitä, suositella sitä sitten. Jes, ja sitten meillä oli vielä etukäteiskysymyksiä tullut Joo, pari kappaletta, käy vaikka ne seuraavaksi. Eli siellä oli, että miten asiakasarviot ja asiakaskokemukset näkyvät, miten AI on muuttanut tilannetta ja mistä AI löytää asiakasarviot. Tuohon nyt vähän vastattiin jo varmaan webinaarissa, mutta joo. haluatko vielä kerrata? Niin, eli mistä löytää asiakasarviot, se tosissaan riippuu tietysti, että mikä niin kuin, mistä kysytään, mutta kyllä ne niin kuin pääasiallisia on, että siellä on se Googlen arviot, sitten monissa paikallisyrityksissä TripAdvisoria se käyttää paljon, Ö, kaivelee myös sitten niin kuin ainakin tuolla ravintolapuolella, niin Restaurant Guide, .comista tuntuisi olevan paljon. Et se pääasiallinen niin kuin idea siinä on, että tulisi olla sit niin kuin monessa platassa näkyvillä samat tiedot ja mielellään, että sinne tietysti helpoin tapa saada niitä hyviä arviointeja sitten on se, että palvelee niitä asiakkaita hyvin, niin sitten olisi hyvät tähdet. Et vaikka se ei ottaisi, jos sulla on hyvät Google-tähdet ja tällä kertaa se sitten syystä tai toisesta niin ei törmännyt siihen lähteeseen, niin sitten se löytäisi vaikka ne hyvät tähdet sieltä TripAdvisorin puolelta. Yes. Ja sitten oli vielä toinen. Onko metan kanavien merkitys kasvanut tekoälyn myötä? Toisin sanoen, hakeeko tekoäly enemmän tietoa metasta kuin Google Haut? No siihen vähän taas vastattiin, mutta vastaan vielä uudestaan. Joo, mä sanoisin, että siis Google Haut, kyllähän sellakin niin kuin Facebook-profiili sinne saattaa tupsahtaa, varsinkin niin kuin brändihauissa. Mutta samalla tavalla sitten noi tekoälytkin niin tuppais. Kyllä siellä niin kuin lähteestä löytyy, erityisesti niin kuin missä huomaa sitä mun mielestä on noista niin kuin paikallisyrityksen kohdalla, että siellä niin kuin lähteissä löytyy se Facebookki. Toki siinä taas painottuu se, että monilla tämmöisellä paikallisemmalla toimijalla, niin Facebook on usein se, joka korvaa vähintään vähän sitä verkkosivustoa, että sinne on laitettu tietoa ja päivitettyä tietoa, mitä ei sitten niinku verkkosivustolla vaikka löydy. Mutta mä väittäisin, että ei se niin kuin ole, ei se ole mun mielestä niin kuin lisännyt sitä painoarvoa, että se on aika lailla samoissa. Yes, siinä oli oikeastaan kysymykset. Tällä kertaa ei nyt tuu vielä sieltä chatin puolelta. Vielä Q&A:ssa yksi. onko siellä vielä? Sieltä on tullut vielä muutama. Joo. Haluatko itse napata niitä Okei, vai? joo, kyllä mä löydän. Täällä joku kysyy, että tuleeko tallenne ja materiaali sähköpostiin? Tulee. Vaatiiko HubSpot IO Creator HubSpot-tili vai voiko sitä käyttää ilmaiseksi? Ei tarvi HubSpot-tiliä, sitä voi käyttää ihan ilmaiseksi. Miten tuo Googlen Top 10 näkyvyys? Onko maksullinen mainonta mukana vai pelkkä orgaaninen optimointi? Toi on itse asiassa hyvä kysymys. Pääsääntöisesti mä sanoisin, että tuossa pitäisi olla vain orgaaninen näkyvyys, jos mä niin teknisesti ajattelen sitä, että siellä kun kyseestään rajapinnan kautta, kuten varmaan tekoälyt pääasiassa tekevät, niin hakutermi ja sitten pyytävät tuloksia, niin se listaa sieltä ne niin kuin orgaaniset. Yksi keissi, missä niin kuin hämmentävästi joku on asiakkaallemme soitellut niin kuin väärissä asioissa, eli niin kuin, oliko se nyt, että kuvitteli soittavansa postiin ja väitti, että hän oli pyytänyt tekoälyassistenttia tekemään tämän puhelun. Ja siihen mä en niin kuin löytänyt muuta kuin, että okei, siellä on ehkä ollut joku termi, joka sisältää postin, jossa olisi saattanut näkyä mainos, missä on puhelinnumero,
mutta ei pitäisi näkyä Googlen mainokset vaikuttaa siihen, että se on ainoa tuommoinen haamukeissi, missä olen törmännyt. Pääasiallisesti orgaaninen pitäisi olla siinä. Sitten täällä on kysytty, että Katri jäi miettimään informatiivisiin hakuihin vastaamista. Eikö näillä ole kuitenkin roolinsa siinä, että brändi rakentaa auktoriteettia AI silmissä ja kouluttaa aineistoa? Yes. Eli toki siis sillä tavalla, että kun te teet sitä informatiivista materiaalia, sisältöä, ja sitten sä saat sen näkyviin. Se ehkä niin semmoinen, mitä ei tuossa nyt hirveästi käsitelty, niin myös semmoinen niin tietyllä tavalla ajatuksellinen ero, joka tosin Googlessakin on nyt viimeisten päivitysten jälkeen niin muuttunut, on se, että okei, että jos me aikaisemmin ajateltiin, että okei, mulla on avainsana, mulla on hyvä auktoriteettinen domaini, jossa mä puhun vaikka Kardashianin uusimmista kuulumisista, ja sitten mä samalla vedän sinne samaan domainiin sisältöä vaikka nyt perintöveron uudistuksista, niin avainsanojen näkökulmasta voisi olla, että mä saisin molemmat matskut ränkkäämään, mutta sitten Googlekin nykyisin ja sitten tekoälyt niin varsinkin, niin he niin kuin katsoo sitä semmoisena moniulotteisena vektorina, missä siellä löytyy niitä eri sisältöjä, jolloin siis se, että sulla on, kun sä haluat siellä näkyä vaikka informatiivisissa hauissa, niin se, että sulla on sisällöt, jotka vastaa niin kuin läheisesti toisiaan, että ne on niin kuin, kaikki mitä sun sivustolla on, niin liittyy jotenkin toisiinsa järkevästi, niin ne silloin näkyy paremmin. Mutta se, että eikö brändi rakentaa auktoriteettia silmissä ja kouluttaa aineesta, niin kyllä, mutta tuossa on sitten just se mietintä, mitä kannattaa tehdä, on siinä, että mikä on se panos versus hyötysuhde. Jos et sä niistä saa sitä trafiikkia, jos ne menee kaikki sinne AI overviewiin, kuka huomaa sieltä, että keneltä se niin kuin lähde on tullut, jos se on niin kuin semmoista materiaalia, että siihen niin kuin sen tarkistamiseen. Se on niin kuin semmoinen, että jos me toimin tämän ohjeen mukaan, niin ei enää aiheuta mitään kriittistä tuhoa, jolloin siis käyttäjä ei välttämättä tarkista niitä lähteitä. Niin semmoisen materiaalin pohjalla sitten niin kysymys on, että mitä sieltä sitten saa niin kuin irti, koska nykyisellään, kun se tekee niitä, hyvin usein tekee niitä hakuja, jolloin se sitten taas niin kuin toisaalta käyttää indeksoitua tietoa jostain hakukoneesta useimmiten, siis Googlesta, niin silloin se, että sä näyt siellä Googlessa tietyillä hauilla, niin on toki järkevää, mutta sitten jos ne on niinku vaan niitä informatiivisia, niin siinä voi olla se, että saadaanko me oikeasti niinku riittävästi brändiä rakennettua sillä sykkimisellä vai kannattaako ennemmin tehdä jotain muuta, pyrkii olemaan niillä niinku ostotermeillä näkyvissä ja sitten käyttää vaikka aikaa ja energiaa siihen, että esimerkiksi se brändi tai niin kun sä teet sitä informatiivista sisältöä, niin okei, tässä on taktiikka. Älä tunge sitä kaikkea siinä tietyssä muodossa sinne sun omalle sivustolle, vaan löydä sille niin kuin muita spotteja myös verkossa, jolloin sä samalla voit pyytää sitä linkkiä, joka sitten taas tuo niin kuin linkkihyötyjä siihen sun omaan hakukoneen näkyvyyteen, plus sitten, että se löytää tätä sun sisältöä myös niin kuin monista lähteistä, jolloin se, niin kuin se tekoälykin voi todentaa sitä, että se ei ole pelkästään mikä niin kuin julkaistuna sun omalla sivustolla, vaan esimerkiksi uutissivustoilla tai jonkun toisen blogissa ynnä muuta. Niin se nyt on tietysti niin kuin yksi semmoinen strategia tuossa kaiken kaikkiaan. Jes, hyvä. Yes. Nyt taitaa aika loppua. Siellä Joo. oli vielä Oliko vielä kysyä? yksi kysymys oli Okei. tuolla chatissa, mutta ei tästä nyt. Me Katri palataan sulle tämän Alright. jälkeen vielä sitten vastauksen kanssa tuohon. Yes. Mutta joo, sitten ei muuta kuin kiitoksia, mutta vielä ennen kuin lähdette, niin jos tuntuu siltä, että olisi mukava käydä vähän tarkemmin läpi, niin miltä se tekoälynäkyvyys siellä vaikuttaa ja miksei tietysti samalla sitä hakukonenäkyvyyttä, niin nyt olisi tarjolla maksuton tekoälyn auditointi, ja tuossa me yhdessä sitten selvitetään, että miten se tehdään teille raportti, että miten se teidän yritys nyt niin kuin tällä hetkellä näkyy eri tekoälytyökaluissa, ja sitten niitä vinkkejä siihen, että miten sitä näkyvyyttä voitaisiin parantaa. Ja tästä eteenpäin sitten tietysti voi olla, että otatte sen omaksi tehtäväksenne, tai sitten tietysti saattaa löytyä, että meillä löytyy yhteistyömahdollisuuksia. Mutta
tuolta pääsette ilmoittautumaan kamu.digital kautta AI-auditointi tai sitten laittamalla sähköpostia info@kamu.digital. Jes, kiitoksia osallistumisesta. Aihe ilmeisesti kiinnosti. Toivottavasti tästä saitte ää, vinkkejä siihen, että mitä kannattaa tehdä ja miten tätä AI-näkyvyyttä voi tuossa jatkossa ajatella. Olkaa kevyellä kynnyksellä yhteydessä. Ja siellä oli ilmeisesti Katrilla joku kysymys, mihin vastataan jälkeenpäin. Nauhoite tulee ja sitten tulee taas tuo palautekaavake. Vastatkaa ihmeessä siihenkin, niin tiedetään vähän, että mihin suuntaan näitä webinaareja viedä.